Jaha, katsotaanpas. Mites tää nyt? Mites meille käy? Auto on liikennekäytössä ja kuljettaja on ajokunnossa ja tähän minä tein yhden patin tuosta. Otin, niin tästä pitäisi mennä. Näin. Aika hyvin meni. 42 senttiä on, että pitäisi riittää. Harvalunnun tasainen tuo, viimeksi on varmaan 10 vuotta sitten päästy jäälle, mutta nyt päästiin. Ihan mukava. Yllättävän hyvästi kitkarengas pitää, tai mikä tämä oli yhden ystävän mielestä. Se ei ole kitkarengas, kun se on joku kitkapohja. Joku. Pystyy kurvaamaan merissulla. Kyllähän spiikki pyörättiin. Eikä tää automaattivaihteista ei hirveästi auta tähän asiaan. Pakko kakkosella. Hyvin meni.